Kiitoksia ja hyvää huomenta kaikille. Mä oon todellakin Jaakko Kiander ja tällä hetkellä työskentelen Eläketurvakeskuksessa suunnittelujohtajana. Ja Eläketurvakeskus taas on tämmöinen lakisääteinen työeläkealan keskus, elin, joka ylläpitää tietoja suomalaisten tuloista ja eläkkeistä, mutta toki me siellä myös tehdään tätä tutkimustyötä näistä asioista, ja mä oon siellä niin kuin tutkimuspuolella töissä, ja mulla on tutkimustausta. Mä oon koulutukseltani kansantaloustieteilijä ja ollut koko ikäni erilaisissa tutkimuslaitostöissä, ja tosi välillä olin tuolla bisnespuolellakin tuolla eläkeyhtiö Ilmarisessa töissä, että on monenlaista kokemusta. Ja nyt mua pyydettiin tänne puhumaan vähän sitten tästä niin sanotusti isosta kuvasta, että miltä tämä näyttää, tämä julkisen talouden näkymä. Ja sehän tietysti liittyy kaikkeen sosiaalipolitiikkaan ja myös henkilökohtaiseen budjetointiin, että viime kädessään tämä meidän julkisen talouden liikkumavara sitten määrittää sen, että kuinka paljon meillä on käytettävissä rahaa sitten erilaisiin tarkoituksiin ja esimerkiksi varoja sitten allokoida tähän henkilökohtaiseen budjetointiinkin sitten vammaispalveluissa, että jostain rahat tulee ja on monen poliittisen päätöksen takana sitten, että mitä siellä sitten päätetään resurssoida ja mitä ei. Mutta mä nyt ajattelin tässä sitten vähän esitellä tätä hyvinvointivaltiomallin kestävyyttä ja julkisen talouden kestävyyttä tämmöistä vähän pidemmän ajan näkymää, että miltä meillä tilanne näyttää. Katsotaan, miten tämä laite toimii. Mihinkäs mun pitäisi suunnata tämä, että tämä vaihtuu tämä slaidi. Noin, nyt se toimii. Hyvä. Joo. Eli tässä on oikeastaan tämä mun esitys, lyhyt versio, eli miltä tämä tilanne näyttää. Ensimmäinen on se, että tilannehan meillä on aika hyvä kuitenkin, varsinkin jos vertaa niin kuin muuhun maailmaan, että monessa muussa maassa on tilanne paljon huonompi. Mutta sitten jos katsotaan tarkemmin, niin toki meilläkin on omat haasteet. Meillä on tämän hetken ongelmia ja sitten meillä on tulevaisuudessa odotettavia olevia ongelmia, jotka nimenomaan vaikuttaa sitten tähän kestävyyteen niin kuin pidempää aikaväliä ajatellen. Ja mä ajattelin niitä ottaa tässä esille ja sitten vielä lopuksi keskittyä tähän väestön ikääntymiseen, joka on meillä ollut tämmöinen pysyväismurhe tässä toki jo viimeiset 40 vuotta on puhuttu tästä väestön ikääntymisestä ja siitä, kuinka se uhkaa meitä monella tavalla. Ja ajattelin siitä vähän päivittää kans tilannetta, että miltä se sitten näyttää. Mutta tietysti positiivinen puolihan on se, että kyllähän meillä aika hyvä tilanne on hyvinvoinnin kannalta ja meidän hyvinvointijärjestelmien kannalta ja julkisen talouden kannaltakin. Suomalaiset esimerkiksi on hyvin tyytyväisiä elämäänsä. Onnellisuustutkimuksissa meidän ollaan välillä todettu, että me ollaan maailman onnellisin kansa, vaikka suomalaiset nyt ei ehkä näytä tämmöistä hirveän suurta positiivisuutta aina ulospäin, mutta kyllä me kai aika tyytyväisiä kuitenkin useimmat ollaan siihen, että kuinka tämä elämä tässä meillä sujuu ja palvelut kuitenkin toimii enimmäkseen ja elintasokin on kohtuullinen useimmilla. Meillä on myös, jos miettii tätä tasa-arvopuolta, niin meillähän on myös kansainvälisessä vertailussa varsin tasainen tulojako. Eli meidän hyvinvointivaltio tasoittaa tuloeroja aika tehokkaasti. Se tapahtuu tietysti verotuksen kautta ja sitten erilaisten tulonsiirtoja ja palvelujen kautta, mitä meillä on. Et lopputulos on aika tasainen ja Suomihan on tässä niin kuin maailman parhaiden maiden joukossa tässä tasaisessa tulojaossa. Siinäkin voidaan tietysti sanoa, että 80-lukuun verrattuna niin tuloerot on meillä kasvanut, niin kuin monessa muussakin maassa, mutta siitä huolimatta ne on edelleen aika pieniä, jos vertaa moneen muuhun maahan. Ja tämän tasaisen tulojaon siihen liittyy sitten tämä toinen hyvä puoli, se, että meillä on köyhiä aika vähän. Köyhiksi meillä luokitellaan yleensä ihmiset, joiden tulot on 50 tai 60%
tai sitä vähemmän niin kuin keskitulosta. Ja tällä tavalla mitattuna meillä on köyhiä ihmisiä noin 5%, mikä on selvästi vähemmän kuin esimerkiksi muissa teollisuusmaissa keskimäärin. Ja tietysti jos mennään sitten muualle maailmaan kehitysmaihin, niin siellähän enemmistö kansasta on köyhiä monesti. Että tässä suhteessa meillä on tilanne aika hyvä. Tämä näkyy myös siinä, että meillä on asunnottomia aika vähän. Telkkarista voi nähdä uutispätkiä, kuinka vaikka Amerikassa ja Englannissa asunnottomia on valtavasti, ja se kurjuus alkaa olla aika näkyvää jo. Monessa kehittyneessäkin maassa niin me ollaan tämmöisestä aika pitkälle säästytty. Ja meillä on lapsiköyhyyttä myös aika vähän, että lasten tilanne on suhteellisen hyvä. Tässä oli myös yhtenä iltana telkkarissa juttu, kuinka Englannissa on nälkää näkeviä lapsia, koska siellä ei saa koulussa ruokaa ja vanhemmat voi olla rahapulassa, että tätä kurjuutta kyllä on Euroopassakin, mutta tähän nähden meidän tilanne on aika hyvä. Ja kuten tiedetään, niin palvelupuoli meillä menee aika hyvin. Meillä on hyvä koulutusjärjestelmä. Meidän oppimistuloksia on näissä PISA-mittauksissa kehuttu ja ne on aika hyviä. Koko ajan ollaan siellä jossain kärkikymmenikössä maailmassa näiden tulosten suhteen. Ja kyllä musta meillä on tuo kouluruokailu ollut tässä vuosikymmenien ajan, niin se on iso tekijä tämän sosiaalisen hyvinvoinnin kannalta, varsinkin niiden kohdalla, joilla kotona se ruokailu ei tahdo oikein sujua. Plus sitten se tarjoaa tietysti monipuolista ravitsemusta verrattuna siihen, että otettaisiin vaan suklaapatukoita eväksi sinne kouluun, niin kuin jossain muissa maissa tapahtuu. Sitten meillä on hyvin vakaat olot täällä. Suomi on maailman vakaimpia maita ja täällä ei ole korruptiota eikä mainittavaa rikollisuutta eikä muuta. Eli kyllähän tämä on hyvä toimintaympäristö myös ihmisille, niin myös yrityksille. Ja meillä on ylipäätään luottamus korkealla tasolla. Suomalaiset luottaa poliisiinkin, mikä on maailman mitassa harvinaista. Ja täällähän me luotetaan niin kuin virkamiehiin ja poliiseihin ja opettajiin ja kaikkiin. Ja se johtuu siitä, että meillä on huijareita aika vähän, että tilanne on tässä mielessä hyvä. Voi sanoa, että meillä on niin kuin vahva sosiaalinen pääoma, joka tukee tätä suomalaisten luottamusta ja hyvinvointia. Ja on tietysti tärkeää, että tästä voitaisiin pitää kiinni myös jatkossakin. Ja sitten meillä on tämä aineellinen elintaso aika hyvä, että meillähän on maailman mitassa korkea tulontaso ja korkea elintaso. Se nyt ei ole ihan maailman huippu, että kyllä maailmassa on niin kuin äveriämpiäkin maita, niin kuin tiedätte, norjalaisilla on enemmän rahaa ja näin, mutta kyllä me tässä aika kohtuullisesti tullaan kuitenkin enimmäkseen toimeen, että kaikilla on useimmilla on asunnot ja asunnoissa on sähköt ja vedet ja lämmöt ja ruokaa on ja hoitoon pääsee ja kouluun pääsee ja niin edespäin. Eli tässä mielessä meidän tilanne on hyvä ja koitetaan pitää kiinni tästä, että tämä onnistuttaisiin säilyttämään tämä hyvä tilanne. Mutta sitten kyllähän meillä on näitä ongelmiakin, jotka liittyy nimenomaan tähän, voi sanoa ehkä meidän järjestelmän sosiaaliseen kestävyyteen. Ja näitä on ollut varsinkin, voi sanoa, että 90-luvun laman seurauksena jäänyt niitä ja aika pysyviä. Tuosta itse talouskriisistähän on kohta 30 vuotta jo kulunut. Eli nuoremmat ihmiset ei sitä enää tiedäkään eikä muista, mutta se on jättänyt aika syvät jäljet meidän yhteiskuntaa kuitenkin, että sen laman perintönä tuli voi sanoa niin kuin työttömyysongelma, sitä ennen ei ollut merkittävää työttömyyttä, että meille tuli työttömyysongelma ja työttömyyteen liittyy sitten pitkäaikaistyöttömyys ja syrjäytyminen ja siihen liittyy sitten pysyvä pienituloisuus ja köyhyys ja siihen liittyvät ongelmat, niin kuin me nähdään niitä leipäjonoja ja muita, että kyllä meillä on niin kuin muutama prosentti kansasta, jotka on tosi ahtaalla monella tapaa. Ja sitten on näitä velkaongelmat syntyi myös siinä vaiheessa ja niitähän sen jälkeen aina tulee lisää, koska nyt näitä pikavippejä ja muita on tosi helppo saada, kun markkinat on vapaat, niin kaikkihan ei onnistu hallitsemaan sitä rahan käyttöä. Se on aika vaativa homma itse asiassa junailla kaiken maailman lainatuotteiden ja osamaksuohjelmien ja muiden kanssa, ja se vaatii hyvää prosenttilaskua ja tämmöistä. Ja ei sitä koko kansalla suinkaan ole näitä, ja sitten kun elämään voi tulla muitakin ongelmia, niin tämä hallinta pettää, ja sitten seurauksena on äkkiä nämä velkaongelmat, jotka niin kuin hyvin nopeasti sitten kumuloituu, kun tulee perintäkulua ja lisäkorkoa ja muuta siihen päälle. Että kyllä meillä niin kuin koko ajan tulee myös uusia ihmisiä tänne ongelma
ongelmallisten joukkoon, että tämä 90-luvun perintö on siellä pohjalla, mutta sitten on tullut jatkuvasti uuttakin ongelmaa. Ja osin tämä johtuu siitä, että sitten jos ihminen putoaa sieltä työmarkkinoilta ja ansiosidonnaiselta sosiaaliturvalta pois, niin sitten ollaan sen niin kuin Kelan perusturvan varassa, ja sehän on meillä aika monesti todettu tutkimuksissa ja kansainvälisissä arvioineissa, että perusturvan taso on aika heikko ja on vähän niin ja näin, että riittääkö se sitten siihen toimeentuloon, ja jos ei se riitä, niin se altistaa sitten uudestaan näille velkaongelmille taas. Eli kyllä meillä on tämmöinen aika pienen porukan, mutta kuitenkin kyllä siinä muutama 100 000 ihmistä meillä on tässä aika vakavissa köyhyys-, toimeentulo-, syrjäytymisongelmissa. No tähän tietysti liittyy sitten, että meillä on näitä sosioekonomisia terveyseroja. Voi ajatella tietysti, jos ihmiset on köyhiä ja ongelmia, niin äkkiä siellä on huono terveys, kun siihen yhdistyy. Huono terveys voi aiheuttaa sitä syrjäytymistä, ja sitten toisaalta se syrjäytyminen taas voi heikentää terveyttä myös, kun esimerkiksi pudotaan pois sitten säännöllisestä elämästä ja pudotaan pois työterveyshuollosta, joka toimii erittäin hyvin, niin sen jälkeen tämä terveydenhallintakin on sitten vaikeampaa. Ja tämä näkyy meillä näissä sosioekonomisissa terveyseroissa, jotka on meillä. Tämä on ehkä suomalainen ongelma, että ne on isompia kuin monessa muussa eurooppalaisessa maassa, ja tämähän näkyy eliniän pituudessakin miesten puolella sillä tavalla, että meillä on, sanotaan, että köyhille miehille monesti kasaantuu tämä kurjuus yhteiskunnassa, että siellä ollaan työttömiä ja on päihdeongelmia ja ei löydy puolisoa ja voidaan joutua vankilaan, ja sitten lopputuloksena kuollaan sitten myös aika nuorena, ja sitten meillä on toisessa päässä on sitten menestyvät miehet, jotka on korkeasti koulutettuja ja niillä on hyvä duuni ja on perhettä ja muuta, ja sitten eletäänkin 85-vuotiaaksi. Mutta siellä toisessa päässä tämä elinikä voi olla hyvinkin matala, ja meillä on siis tämä ehkä isoin ongelma on tämä koulutettujen ja kouluttamattomien miesten välinen elinikäero, ja sitten tietysti myös ylipäätään miesten ja naisten välinen elinikäerokin meillä on kyllä merkittävä edelleen. Että naisillahan on jännä juttu, että naisilla on toki paljon pienituloisuutta myös, mutta se ei aiheuta naisilla sitä, että se ei johda kuolemaan samalla tavalla kuin miehillä tämä kurjuus. Kurjuuden kierre johtaa miehillä no helpommin kuolemaan kuin naisten kohdalla. Ja tämä on tietysti tämmöinen äärimmäinen hyvinvointimittari se, että pysytäänkö elossa. Ja tässähän meillä on jatkuvasti tehtävää, että tässä on esimerkiksi nämä mielenterveysongelmat on semmoinen, joka on tämmöinen kasvuala ollut tässä ongelmakentässä jo aika pitkään. Ja sinnehän jo pitäisi kiinnittää enemmän ehkä huomiota. No nämä liittyy sitten, näistä on taloudellinen ulottuvuus näissä kaikissa, koska nämä liittyy sitten työllistymiseen ja työttömyyteen ja työmarkkinoihin, ja me tiedetään, että ihmisillä menee aika hyvin, jos ne onnistuu olemaan töissä. Ja sitten menee tosi hyvin, jos onnistuu vielä saamaan niin kuin puoliso, joka myös on töissä, niin silloin vältytään köyhyydeltä ja monelta ongelmalta, ja elämä on aika hyvässä mallissa se, mutta kaikkihan ei meillä onnistu pysymään töissä, ja se johtuu sitä, että meidän työmarkkinatkin on ehkä aika kovat, ja sieltä on aika helppo pudota pois, ja sinne on vaikea päästä sisälle. Et vaatimustasot on monissa töissä aika kovat, ja sitten meillä kuitenkin aika herkästi voi myös sen työpaikan menettää. Ja tämä nyt näkyy siinä, että jos verrataan näihin muihin Pohjoismaihin, jotka on näitä ehkä maailman parhaita maita sitten näillä mittareilla, niin ja Suomi on heikompi maa, niin meillä on enemmän työttömyyttä, ja meillä on enemmän pitkäaikaistyöttömyyttä. Ja sieltä työstä ehkä pudotaan helpommin, ja meillä sitten isompi porukka niin kuin syrjäytyy sieltä työmarkkinoilta kokonaan, ja meillä on ehkä enemmän myös työkyvyttömiä, jotka päätyy työkyvyttömyyseläkkeelle. Mutta mä luulen, että meillä on aika paljon siellä työttömyyden joukossa on myös tämmöistä väliinputoaja-ihmistä, jotka ei ole niin sairaita, että he pääsisivät työkyvyttömyyseläkkeelle, mutta kun on kuitenkin sen verran terveysongelmia, että on vaikea työllistyä, koska työnantajat eivät ole kauhean innokkaita vajaakuntoisia välttämättä
työllistämään, varsinkin jos kyseessä on ikääntyneempi henkilö, niin sitten yritykset pelkää, että heille tulee siitä ylimääräistä maksettavaa sitten, jos tulee näitä työkyvyttömyystapauksia. Ja musta tässä on yksi osatekijä, että meillä on tämä perinteisesti työvoimapolitiikka, jonka pitäisi tukea sitten ihmisten työssä pysymistä ja työllistymistä, niin se on meillä ollut pysyvästi niin kuin heikommin resurssoitu kuin näissä muissa Pohjoismaissa. Tämä on ollut tämmöinen pysyvä ero niin kuin Suomen ja muiden Pohjoismaiden välillä. Ja voi sanoa, että meillä on siis matalampi työllisyys, korkeampi työttömyys ja heikompi työvoimapolitiikka kuin muissa Pohjoismaissa. Ja nämä on ollut meillä, sanotaan, että merkittäviä ongelmia ainakin viimeiset 30 vuotta, eli siitä lamasta lähtien, kun meille tuli se alun perin se korkea työttömyys. Nythän hallitus on esittänyt toimia tämän työvoimapolitiikan resurssien parantamiseksi ja saa nähdä, että mitä siinä sitten tapahtuu. No sitten lisää näitä ongelmia vielä, niin sitten meillä on ehkä on nämä alueiden väliset erot on meillä nyt semmoinen ongelma, joka on ajankohtainen oikeastaan tällä hetkellä, että tokihan meillä oli tämä maaltamuutto jo 1960-luvulla, jolloin ensimmäisen kerran maaseutu alkoi tyhjentyä, mutta kyllä meillä on edelleen tätä muuttoliikettä, ja nyt se on oikeastaan kiihtynyt vielä, että nyt meillä alkaa olla kysymys siitä jo, että osa maasta uhkaa niin kuin autioitua kokonaan, että siellä varsinkin tuolla Itä-Pohjois-Suomessa niin lapsia ei synny juuri lainkaan, asukkaat on melkein kaikki eläkkeellä ja kaikki työlliset on julkisella sektorilla ja hoitaa sitten niitä vanhuksia, että se on ehkä semmoinen karikatyyri siitä, että mikä tilanne on väestöllisesti hyvin taantumassa kunnassa ja maakunnassa. Ja näiden alueiden vetovoima on tietysti heikko ja sitten tämä supistuva väestökehitys luo semmoisen alenevan kierteen, jossa sitten suljetaan kouluja ja lakkautetaan palveluita, jolloin ei sinne sitten nämä yritykset ja nuoret perheet menekään sitten niille alueille. Eli siitä tulee semmoinen itseään toteuttava tuhon kierre. Ja se, mikä meillä on jännää, niin meillä on tässä valtava iso tämmöinen alueero, eli Länsi-Suomi on aina voinut paremmin kuin Itä-Suomi. Ja meillä on yleensä nämä kaikki mahdolliset ongelmat on paljon isompia tuolla Itä- ja Pohjois-Suomessa kuin Länsi- ja Etelärannikolla varsinkin, että meillä on Länsi- ja Etelärannikko on oikeastaan monilla mittareilla tämmöistä niin kuin yhtä hyvinvoivaa kuin joku Norja. Eli siellä on korkea tulotaso ja korkea työllisyysaste ja hyvä terveystilanne. Ja sitten taas Pohjois-Karjalassa, Kainuussa, tuolla Savossa niin on matala työllisyys, paljon työttömiä, paljon mielenterveysongelmia, paljon sairastavuutta, paljon työkyvyttömyyseläkkeitä. Ja tämä on aika jännä tämmöinen pysyvä ilmiö, että miksi näin on, että tämä länsi- ja etelärannikko koko ajan voi paremmin kuin tämä itäinen ja pohjoinen Suomi. Tätähän yritetään aluepolitiikalla aina tasoittaa välillä, mutta nyt ehkä siinäkin on valtiolla vähän usko loppunut, koska siellä myös valtion palveluitakin on parinkymmentä vuoden aikana tosi paljon karsittu jo näillä alueilla. Sitten meillä on tämmöinen uusin kestävyysongelma, ehkä liittyy siihen, että meillä on tämä syntyvyys, voi sanoa, että romahtanut tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Ja vuoteen 2010 asti meillä oli, voi sanoa, että kansainvälisissä vertailuissa, niin niihin nähden niin meillä oli korkea syntyvyys. Eli meillä tuommoinen keskimääräinen lapsiluku oli enemmän kuin 1,8 lasta per nainen, eli lähes 2 lasta keskimäärin per perhe, mikä oli teollisuusmaiden joukossa varsin hyvä taso. Ja jos sillä tasolla olisi pysytty, niin se olisi auttanut pitämään tämän väestön ikäpyramidin niin kuin suhteellisen tasapainoisena tällä vuosisadalla. Mutta nythän tässä on tapahtunut tämmöinen odottamaton muutos, jota ei siis ei kukaan ennustanut. Mutta tämä syntyvyys on nyt romahtanut tässä vuoden 2010 jälkeen. Eli kun meillä vielä 2010 Suomeen syntyi 60 000 lasta, niin nyt viime vuonna lapsia syntyi joku 42 000. Ja tämä keskimääräinen lapsiluku on siis, kun se oli siellä se 1,8, niin nyt se on pudonnut 1,3. Eli tässä voi sanoa, että syntyvyys on pudonnut noin neljänneksellä tai ehkä jopa enemmän 10 vuoden aikana.
Ja tämä on siis tosi nopeasti tapahtunut. Tämä on vähän ihmeellistä, että miksi on tapahtunut tämmöinen muutos ja näin nopeasti ja juuri nyt. No samansuuntaista muutosta on tapahtunut muissakin maissa. Ei tosi niin jyrkästi kuin Suomessa, mutta Suomi ei tässä yksin. Että kyllä tämä syntyvyys on monessa teollisuusmaassa laskenut tällä vuosikymmenellä. Ja siitä tietysti nousee yksi tämmöinen selitysmahdollisuus on se, että liittyykö se tähän finanssikriisiin, joka koetteli länsimaita tässä kymmenkunta vuotta sitten. Että sitähän on seurannut tämmöinen heikon taloudellisen kehityksen jakso, johon on liittynyt sitten monissa maissa julkisten menojen leikkauksia ja sitten sitä, että palkat ei ole noussut ja nuorten työmarkkina-asema on heikentynyt, sillä on enemmän epävarmuutta ja pätkätöitä. Ja esimerkiksi nuorten asunnon ostaminen tuntuu vaikeammalle, kun työmarkkinat on epävarmat, ne ei uskalleta sitoutua asunnon hankintaan ja sitä voi haitata taas perheen perustamista ja niin edespäin. Että mun oma hypoteesi on, että tämä heikko taloudellinen kehitys ja siitä seurannut epävarmuus on merkittävä selittäjä tästä taustalla, mutta tästä niin kuin väestötutkijat edelleen tätä pohtii, eikä tähän mitään lopullista selitystä vielä saatu, että mistä tässä on kysymys. Mutta tämä on aika vakava ilmiö, jos minusta tämä kertoo tästä luottamuksen murenemisesta, jos niin kuin nuoret eli alle 35-vuotiaat ei luota tähän elämään sen vertaa, että ne uskaltaisi niin kuin perustaa perhettä, mikä aikaisemmin ajateltiin, että se on niin kuin normaali juttu, että jossain vaiheessa näin tehdään. Ja silloin tietysti yhteiskunnalle semmoinen seuraus, että jos ei perusteta perhettä eikä hankita lapsia, niin sitten sitä tulevaisuuden yhteiskunta ei sitten olekaan enää, koska sitten mennään siihen maailmaan sitten parikymmentä vuotta myöhemmin, että siellä on niitä pelkästään me kaikki olemassa olevat tyypit muututaan vanhuksiksi ja sitten ei sitten niitä nuoria sitten enää siellä olekaan, ellei sitten muista maista sitten muuta porukkaa sitten paikkaamaan tätä menetettyä väestöä. Mutta tämä on musta tämmöinen luottamuskriisi, jota pitäisi pohtia ehkä enemmänkin, että mitä siinä on takana. Tässä on kuva tuosta kokonaishedelmällisyysluvun kehityksestä tällä vuosisadalla, eli vuodesta 2000, eli se vuoteen 2010 asti se meni ylöspäin itse asiassa, ja silloin oltiin ilmeisesti, päättelen, että nuoret oli optimistisia, silloin paljon kanssa rakennettiin asuntoja ja hankittiin niitä, ja perheitä perustettiin, mutta sitten vuoden 2010 jälkeen on tultu alaspäin aika jyrkästi, ja nyt tuo luku, missä nyt viime vuonna oltiin, tuo 1,3, niin se on maailman mitassakin jo tosi huono luku, että se on suurin piirtein Euroopan alhaisin, että jossain Koreassa on sitten vielä matalampi luku, mutta kyllä toi on sanotaan, että kriittinen taso. No, tietysti tämä matala syntyvyys niin kuin voimistaa tätä väestön ikääntymistä. Meillähän on tästä väestön ikääntymisestä, josta on pitkään puhuttu, niin sillä on tarkoitettu sitä ilmiötä, että kun meille sodan jälkeen, eli silloin 75 vuotta sitten rupesi syntymään näitä suuria ikäluokkia, niin meille syntyi 50-luvulla tosi paljon lapsia. Ja nythän nämä 40- ja 50-luvulla syntyneet on nyt sitten eläkeiässä tällä hetkellä, eli meillä on tämän vauvabuumin seurauksena tällä hetkellä nyt tämmöinen eläkeläisbuumi, eli nämä sodan jälkeen syntyneet on nyt eläkkeellä. Meillä on aika paljon sitä eläkeläisväestöä ja me nähdään noista väestötilastoista, että se eläkeläisten määrä tulee kasvamaan vielä tuonne vuoteen 2030 asti, eli tämä vuosikymmen on vielä nousua siinä. Ja tietysti aluksihan eläkkeellä oleminen on mukavaa, mutta sitten kun eläkeläiset vanhenee, niin heistä tulee sitten jossain vaiheessa vanhuksia. Ja ellei satu kuolemaan, niin sitten tulee huonokuntoinen vanhus, joka tarvitsee enenevässä määrin palveluita. Ja tyypillisesti yli 85-vuotiaat tarvitsee kaikkein eniten näitä palveluita. Ja me voidaan ennakoida oikeastaan, että tämä 85 vuotta täyttäneiden lukumäärä tulee tuossa 2030 vuoden jälkeen olemaan korkeimmillaan. Ja silloin tarvitaan tosi paljon palveluita. Se, että kuinka paljon tämä sitten niin kuin luo kustannuspainetta yhteiskuntaa, tämä ikääntyminen, niin sehän riippuu siitä, että kuinka paljon on sitten sitä nuorempaa väkeä, joka on
töissä, joka tuottaa sitten ne palvelut plus sitten maksaa ne verot, joilla sitten rahoitetaan ne palvelut plus rahoitetaan ne eläkkeet, joita ne vanhemmat ihmiset saa. Ja jos tämä väestön rakenne olisi sillä tavalla stabiili, että kaikki ikäluokat olisivat samankokoisia, niin tämä olisi aika helposti hallittavissa tämä suhde. Mutta nyt kun meillä on tämä tilanne, että nuoremmat ikäluokat on aina pienempiä kuin ne vanhemmat ikäluokat, ja nyt kun tämä syntyvyys on romahtunut, niin se vielä voimistaa tätä tulevaisuudessa. Nuoremmat ikäluokat tulee olemaan vielä pienempiä suhteessa näihin vanhoihin ikäluokkiin, niin tämä kasvattaa tätä yhteiskunnan vanhushuoltosuhdetta, joka on tämmöinen väestöllinen mittari tälle kustannuspaineelle. Ja tämä luo tietenkin sitten sen, että meillä näyttää siltä, että meillä nämä hyvinvointimenot tulee niin kuin kasvamaan jyrkästi suhteessa tähän ansaintakykyyn sitten tässä nyt tällä vuosikymmenellä ja sitä seuraavalla vuosikymmenellä. Ja jos se syntyvyys ei kohene, niin tämä jatkuu vaan vuoden 2050 jälkeenkin tämä kehitys. Että tässä, jos syntyvyys ei kohene, niin meillä on aina se tilanne, että se nuorempi sukupolvi on aina paljon pienempi kuin se vanha sukupolvi. Ja silloin jossain vaiheessa ne nuoret voisivat sanoa, että tämä tulee heille liian kalliiksi näiden vanhojen elättäminen. No sitten me voidaan sanoa nuorille, että ne olisitte hankkineet enemmän lapsia, että mitä siinä valitatte, mutta sitten voi olla, että ne nuoret ei valitakaan, vaan ne lähtee ulkomaille tai jotain tämmöistä, tai sanoo, että emme nyt makseta näitä veroja. Että tämmöistä sukupolvikapinaahan tässä on aina välillä keskustelussa jo ollut esillä. No tällä hetkellä meillä on se tilanne, että meillä nyt siis tällä vuosikymmenellä tämä vanhushuoltosuhde nousee nopeasti sen takia, että nämä tulevat vanhukset on jo nyt olemassa. Ja me tiedetään, kuinka paljon meillä on sitä työikäistä porukkaa nyt 20- ja 30-luvulla, koska nekin on jo olemassa. Työikäisen väestön kasvu on pysähtynyt tuossa vähän vuoden 2010 jälkeen. Se pysähtyi ja nyt se on ehkä kääntynyt jo niin kuin supistumisvaiheeseen, että työikäisen väestön määrä on alkanut laskea. Mutta tässä on iso lasku on odotettavissa sitten vuoden 2050 jälkeen. Et sinne asti me mennään niin kuin suht ennakoiduilla kehitysuurilla. Ja tästähän seuraa tästä työikäisen väestön laskusta tietysti se, että meille voi tulla niin kuin pula tekijöistä. Sitä voi jonkun verran kompensoida sillä tavalla, että jos suurempi osa siitä työikäisestä väestöstä olisi töissä, eli jos työllisyysaste nousisi korkeammaksi, ja ehkä tämän takia kaikki poliitikot nykyään, niin hallitus kuin oppositio puhuu tästä, että kuinka tärkeää on nostaa se työllisyysaste ylemmäksi. Ja se toki tuo helpotusta tilanteeseen, mutta me tiedetään, että käytännössä tämä työllisyysaste, joka nyt tällä hetkellä on vähän päälle 70%, niin ei se yli 80% oikeastaan voi nousta. Että se ei ole missään maassa ollut yli 80%. Sen takia, että osa sitten työikäisestä väestöä on kuitenkin aina sitten joko äitiyslomalla tai opiskelemassa tai työttömänä tai sairaana tai jotain tällaista. Sitten voisi tietysti ajatella, että rahallahan tämä kaikki hoituu, että tulevaisuudessa ollaan rikkaita. Ja tämä on ehkä semmoinen ajattelutapa, joka oli ehkä voimissaan 60-luvulla. Että ajateltiin, että vuonna 2000 ollaan jo ihme maailmassa, että kaikki lentelee Marsiin ja muualle ja robotit tekee kaikki työt. Ja jos näin olisi, niin silloin me voitaisiin ajatella, että ne robotit hoitaa ne vanhukset ja kaikki, ei tässä ole mitään huolta. Ja tätä kehitystä itse asiassa mittaa, tämä tuottavuuden kasvuvauhti mittaa sitä, että kuinka nopeasti tämä ihmistyötä korvaava kehitys menee eteenpäin. Mutta tässä on tämmöinen jännä piirre, että tämä oli 60-luvulla kaikkein nopeimmillaan tämä tuottavuuden kasvu. Silloin se tuottavuus kasvoi noin 4% vuodessa Suomessa. Ja sen jälkeen se on hidastunut. Tällä hetkellä koko länsimaita riivaa tämmöinen ilmiö, että tämä tuottavuuden kasvu on hidastunut hitaimmaksi kuin mies muistiin. No ehkä yhtä hitaaksi kuin 1800-luvun alkupuolella. Tuommoisen vajaa 0-1% vuodessa on tuottavuuden kasvu tyypillisesti nyt kehittyneissä maissa. Ja on maita, joissa tuottavuus ei nouse ollenkaan, niin kuin Italia, jossa tuottavuus on junnannut paikallaan 25 vuotta, että siellä ei tapahtunut mitään nousua.
Tämähän on vähän mysteeri, että miksi näin, koska meillä on sellainen vaikutelma, että teknologia kehittyy hirveästi koko ajan, mutta ei se sitten oikeasti näytä kehittyvän niin kauheasti. Että meillä on näitä näyttöruutuja ja tietoverkkoja ja kaikkea tällaista hirveästi kyllä, mutta ei näistä nyt ole varsinaisesti niin kuin apua silloin, jos pitäisi tehdä jotain oikeita juttuja, jotka tarvitsee resursseja. Nämä ei hoida vanhuksia eikä tee mitään muutakaan. Tämä on tämmöistä ajanvietettä tähän enimmäkseen, että katsellaan näitä ruutuja tässä. Ja nyt tietysti kun on korona, niin voidaan kokouksia pitää näiden avulla sitten. Mutta tämä on niin kuin osa tätä tuottavuusmysteeriä, että vaikka tietotekniikka kehittyy valtavasti, niin sitten tämä tilastoitu tuottavuus ei näytä kasvavan mihinkään. Sen kääntöpuoli on sitten se, että jos ei tuottavuus kasva, niin ei myöskään reaaliansiot kasva. Eli se tarkoittaa, että tätä aineellisen elintason kasvu on kanssa aika lailla ollut jumissa tässä nyt jonkun aikaa. Ja se tarkoittaa silloin sitä, että tällä hetkellä tämä ehkä asiantuntijakonsensus on, että tuottavuuden kasvun ei voi odottaa ratkaisevan näitä ikääntymiseen liittyviä ongelmia tulevaisuudessa. Toki jos meille tulisi joku teknologinen läpimurto, että keksittäisiin lääkkeet dementiaan ja sun muuhun ja sitten saataisiin todella näitä robotteja, jotka tekisivät oikeasti jotakin, niin tämä tilannekuva voisi muuttua ihan toisenlaiseksi, mutta semmoista ei nyt kyllä ole näköpiirissä. No, tämä väestön ikääntyminen vaikuttaa sitten paljon tähän meidän talouden kestävyyteen. Tämä siis menee tämän, varsinkin jos tämä syntyvyyden lasku tässä, syntyvyys jää tälle matalalle tasolle, missä se nyt on, niin se aiheuttaa tämän pysyvästi heikkenevän vanhushuoltosuhteen. Ja se näkyy sitten julkisessa taloudessa sillä tavalla, että siinä julkiseen talouteen tulee tuonne pysyvä stressi tästä ilmiöstä. Sen takia ennen kaikkea, että Suomen tapaisessa hyvinvointivaltiossa, niin nämä useimmat julkiset menot riippuu tästä väestön ikärakenteesta sen takia, että meillä on nämä suuria menokohteita, on sosiaali- ja terveyspalvelut ja sitten sosiaaliturva ja sitten ehkä koulutusmenot, jotka on nämä isot menolajit ja ne kaikki riippuu väestön ikärakenteesta ja kun väestö vanhenee, niin sitten tulee jatkuva paine niin kun kasvattaa näitä menoja. Ja jos sitten tämä tulopuoli kehittyy huonosti, niin tästähän tulee tämmöinen jatkuva tasapaino-ongelma, jota sitten ekonomistit kutsuu julkisen talouden kestävyysvajeeksi, jota sitten yritetään eri tavoin aina mittailla, että kuinka suuri se sitten on. No, Suomihan ei tietenkään yksin tässä ongelmassa, että voisi ajatella Euroopan maita, niin melkein kaikki on samantapaisen kehityksen äärellä, että kaikissa on tämä ikääntyvä väestö ja useimmissa julkinen talous jo rempalla jo lähtökohtaisesti ja tuottavuuskehitys heikkoa. Eli meidän ei tarvitse ajatella, että me ollaan niin kuin muita huonompia tässä tilanteessa. Että tässä on kaikki on niin kuin samantapaisten ongelmien äärellä tässä tällä vuosisadalla. Ja ellei näihin kehitystrendeihin mitään suurta muutosta tule, niin me tullaan varmaan näkemään eriasteisia kriisejä kyllä Euroopassa. Ennen kaikkea siinä, että ne maat, joilla on heikoimmat lähtökohdat, niin tulee ajautumaan vakaviin kriiseihin ensin. Ja Pohjoismaat ehkä sitten viimeisenä, koska täällä on kuitenkin lähtökohdat ehkä parhaat. Mutta nyt tällä hetkellähän meillä on jo nämä Italia ja Espanja on saamassa tätä EU:n rahoituspaketista suuria tukia, koska Euroopan unioni haluaa pitää nämä maat jotenkin pystyssä ja ne on aika vaikeassa tilanteessa jo tällä hetkellä. Mutta ikääntyminen vaikuttaa siis suoraan tuohon julkiseen talouteen sen takia, että nämä menot on aika lailla ikäsidonnaisia. Jos ajattelee tätä vanhempiin ihmisiin liittyviä menoja, niin meillä on tietysti eläkemenot, jotka kasvaa sitä myötä kuin eläkeläisten määrä kasvaa, ja tämä on aika hyvin ennakoitavissa, koska me tiedetään sieltä väestötilastosta, kuinka paljon meillä on niitä eläkeläisiä nyt ainakin vuoteen 2050 asti, ja tiedetään, että kuinka paljon niille pitää maksaa eläkettä, niin saadaan aika hyvä arvio tästä eläkemenojen kasvusta. Toinen on sitten tämä sote-palvelumeno, jonka arviointi on vaikeampaa.
Me voidaan ottaa lähtökohdaksi tietysti nykyinen menorakenne ja sitten katsoa väestötilastosta, kuinka paljon se asiakaskunta siellä kasvaa, ja sitten ajatella, että ne menot kasvaa samaa tahtia kuin vanhusväestö, mutta sitten siinä on tietysti monia seikkoja, jotka vaikuttaa siihen, että miten ne oikeasti menee. Yksi on se, että minkälainen toimintakyky niillä tulevaisuuden vanhuksilla on verrattuna tämän päivän vanhuksiin, onko ne paremmassa vai huonommassa kunnossa. Jos ne on paremmassa kunnossa, ne ei ehkä tarvitse niin paljon palveluita. Ja toinen on sitten tästä palvelutarve, joka kyllä on tietysti, sehän on melkein rajoittamaton, että kyllä ihmiset tarvitsisi aina vähän lisää palveluita. Ja on vaikea niin kuin julkisesti tuottaa niin paljon palveluita, että joku saisi niitä todella riittävästi ja ilman jonottamista. Että kyllä sitten, jos rahaa on, niin varmaan palveluita sitten tuotetaan enemmänkin kuin on arvioitu. Ja tästä voi ennustaa, että tämä sote-alat on tämmöinen pysyvä kasvuala meillä, ja siellä on pysyvä työvoimatarve sitten myös. Eli jos haluaa saada hyvät työllisyysnäkymät itselleen, niin kannattaa kouluttautua sote-alalle, niin kyllä varmaan jotakin työtä aina löytyy. No sitten meillä on tämä syntyvyyspuoli, niin siinä on tämmöinen puoli, että sehän nyt alkuvaiheessa pienentää julkisia menoja sitten, mitkä liittyy näihin lapsiin. Eli meillä on nyt jo on tässä kuluneen vuosikymmenen aikana, niin on huomattu, että lapsilisämenothan onkin vähemmän kuin on ennakoitu, kun niitä lapsia on tullut vähemmän ja perhevapaamenot on pienentynyt. Seuraavaksi siellä käy näin, että varhaiskasvatuksessa oppilasmäärä pienenee, siellä tarvitaan vähemmän rahaa. Sitten se siirtyy peruskouluun tämä sama ilmiö. Ja 2030-luvulla huomataan sitten tuolla lukioissa ja ammattikorkeakouluissa ja yliopistoissa, että siellä onkin paljon vähemmän opiskelijoita kuin kuviteltiin. Ja se tietysti luo myös säästömahdollisuuksia. Toki se aiheuttaa niitä monia alueellisia ongelmia, kun todetaan, että täällä ei ole oppilaita, että meidän täytyy sulkea tämä meidän paikkakunnan koulu tai ammattikorkea tai joku yliopistokin ehkä pannaan kiinni jossakin, että kyllähän se on tosi onnettomia tapahtumakulkuja sitten, mihin joudutaan tämän seurauksena, mutta valtiovarainministeriö voi olla tyytyväinen, että siellä tulee ehkä säästöä sillä tavalla. Mutta nämä säästöt on pienempiä kuin mitä tästä niin kuin ikääntymisestä tulevat menot on. Tässä on eläkepuolelta tuommoinen laskelma vaan, että miten, kuinka herkkä tämä meidän työeläke meno tavallaan on tuohon syntyvyyskehityksen suhteen. Eli tuossa on kolme eri syntyvyysskenaariota, ja jos tuo syntyvyys menisi pysyvästi tuonne tosi matalaksi, eli 1,2 lapseen, niin silloin me jouduttaisiin nykyiseltä tasolta nostamaan noita maksuja noin 10% ylöspäin, ja jos taas syntyvyys korjaantuisi vaikka 1,7, niin silloin tilanne olisikin aika hyvin tasapainossa. Tästä tietysti näkee, että tässä eläkepuolellahan ongelmat alkaa oikeastaan vasta vuoden 2050 jälkeen, että sillä puolella tässä on aikaa vielä ihmetellä, että mitä tässä tapahtuu. Sote-puolella nämä menopaineet on käsillä tässä paljon aikaisemmin. No, näistä kaikista saadaan laskettua näitä julkisen talouden kestävyysvaje-arvioita. Näitähän tekee ainakin OECD ja Euroopan komissio ja meillä valtiovarainministeriö, ja niissä on tietysti vähän eroja, mutta kaikki tuottaa samanlaista viestiä. Se tietysti pitää sanoa, että tämmöiset pitkälle tulevaisuuteen ulottuvat laskelmat on aina hirveän epävarmoja ja vaan suuntaa antavia, että niitä ei pidä ottaa liian vakavasti, mutta ne on kuitenkin antaa mielenkiintoisen mahdollisuuden tarkastella sitä, että mitä jos nykyiset kehitystrendit jatkuu, niin mihin silloin päädytään. Nämähän on tämmöisiä mekaanisia laskelmia, jossa oletetaan, että nykyiset kehityskulut jatkuu, vaan oikeasti tiedetään, että kaikki trendit menee jossain vaiheessa poikki ja tulee aina muutoksia, joita ei kukaan kuitenkaan pysty ennakoimaan, että yllätyksiä elämässä tulee jatkuvasti. No, näiden ennustelaskelmien mukaan niin tämä ikääntyminen nostaa julkisia menoja nimenomaan suhteessa bruttokansantuotteeseen ja suhteessa veropohjaan ja näin. Ja seurauksena on, jos ei mitään tehdä, niin julkisen talouden alijäämä, jyrkkä kasvu ja valtion velkaantuminen. Toisin sanoen tämmöinen kestämätön kehitys. Ja tämmöinen jatkuvaan kasvavaan velkaantumiseen perustuva urahan ei ole kestävä.
varsinkin koska meillä on jo lähtökohtaisesti nyt tällä hetkellä julkinen talous alijäämäinen. Mutta toisaalta nämä laskelmat kertoo myös sen, että jos väestökehitys muuttuu parempaan suuntaan, niin kyllä tämä kestävyysvaja-arviokin muuttuu hyvin nopeasti toisenlaiseksi. Eli mun mielestä kannattaisi ehkä miettiä, että voisiko tälle väestökehitykselle tehdä jotain. Että jos mennään muuten tällä heikkenevällä kehityksellä, niin silloin tässä on pelkästään tämmöisiä masentavia vaihtoehtoja edessä sitten. No, kuinka sitten nämä kasvavat sote-menot voidaan rahoittaa jatkossa? Siellä on aika isot nämä menopaineet ja sopeutumispaineet. Näiden kestävyysvaja-arvioiden pohjalta niin tällä hetkellä arvio ehkä on, että jouduttaisiin tekemään jopa ehkä 10 miljardin euron säästötoimet tässä tämän vuosikymmenen aikana, että tilanne saataisiin jotenkin hallintaan. Ja tietysti jos heikko kehitys jatkuu, niin ei se ole mikään pysyvä korjaus, vaan tätä on sitten tulevaisuudessa edessä jatkossa lisää. Tämmöinen 10 miljardia on kohtuu iso summa. Toisaalta se on kuitenkin, se on ehkä noin 8% kaikista julkisista menoista, että se ei ole siinä mielessä ylivoimaisen suuri sopeutustarve, että kyllä semmoinen sopeutus pystytään jotenkin tekemään ja poliitikothan se viime kädessä päättää, kuinka se tehdään. Ja kun Suomessa ollaan aika varovaisia vastuuntuntoisia, niin uskon, että jotenkin tämä tullaankin hoitamaan tämä asia niin, että Suomi ei ajaudu hallitsemattomaan velkakierteeseen. Mutta ne vaihtoehdot, mitä voidaan tehdä, niin on sitten se, että voidaan kiristää verotusta. Tässä mä luulen, että se mikä tässä ehkä tulee kiristymään, niin on just kun tehdään nämä sote-maakunnat ja jossain vaiheessa tulee ehkä sitten sote-maakuntavero, niin sitä korotuspainetta varmaan tulee sinne sote-maakuntaveroon sitten jossain vaiheessa. Sitten on tietysti tämä kiinteistövero, joka on semmoinen, mistä asiantuntijat tykkää ja sieltä voi ehkä saada lisää rahaa myöskin. Että kyllä mä luulen, että sitten on tietysti nyt ilmastopolitiikan tavoitteiden vuoksi varmaan polttoaineverotusta tullaan ennen pitkää kiristämään. Että nämä on ehkä tällaisia, mistä saadaan sitten lisää rahaa puristettua kansalaisilta. Sitten yksi sopeutumisvaihtoehto on se, että kun nämä sote-menot joka tapauksessa kasvaa hirveästi, niin sitten joudutaan leikkaamaan muita julkisia menoja. Siellä on just ne koulutusmenot vaikka ja ehkä voi olla muu sosiaaliturva ja tämän tapaiset asiat, missä sitten joudutaan sitten menemään leikkauksiin. No sekään ei ole tietenkään mukavaa, mutta se on mahdollinen tapa mennä eteenpäin. Sitten voidaan sote-puolella tietysti kasvattaa vielä asiakkaiden maksuja jonkun verran. Tässä liikkumavara on ehkä suht vähäinen, koska meillä on jo tällä hetkellä nämä asiakkaiden maksut on aika isot meidän terveyspuolella verrattuna moneen muuhun maahan. Että meidän, ei voi sanoa, että meidän terveyspalvelut olisi ilmaisia, että asiakkaat joutuu niistä kyllä maksamaan. Maksuthan ei kata niitä menoja lainkaan, mutta ne maksut on kuitenkin sellaiset, että ne on pienituloisille ihan merkittäviä. Sen takia meillä on näitä kattojakin siellä lääkemenoissa ja muissa, ettei pienellä eläkkeellä sitten kaikki rahat menisi siihen hoitokuluihin. Sitten on ehkä semmoinen, mitä toivotaan kovasti, että voisiko siellä julkisessa palvelussa saada aikaan tehostumista. No, maailmalta tiedetään, että se on tosi vaikeaa. Ja monesti sitten ehkä tämmöinen tehostamispyrkimys sitten itse asiassa on vaan se, että karsitaan jotain palveluita, että sekin on mahdollista, että sanotaan, että se on niin kuin tehostamista, mutta oikeasti ehkä palveluita karsitaan vaikka alueellisesti keskittämällä tai jotenkin muuten niin, että sinne palveluihin hakeutuminen on vähän vaikeampaa ja silloin osa asiakkaista sitten keksii jotain muita vaihtoehtoja. Mutta tästä tulee iso ja pitkäaikainen poliittinen keskustelu, että miten näitä sopeutuksia tullaan tekemään. Ja tämän takia kannattaisi musta kaikkien olla aika kiinnostuneita politiikasta, koska nämä tulee koskemaan jokaisen elämää jossain vaiheessa nämä asiat. No sitten on vielä tämä alueasia, joka liittyy tähän ikääntymiseen. Eli niin kuin tuossa aiemmin mainitsin, niin meillä tämä Suomi jakaantuu ja alueiden väliset erot kärjistyy. Tämä liittyy vähän tähän väestökehitykseenkin, että meillä on myös tämmöinen epätasapaino, että nuoret naiset menee kasvukeskuksiin ja nuoret miehet sitten jää ehkä jonnekin muualle, jolloin ne ei kohtaa ja sitten ei tule tätä parimuodostusta ja sekin vaikuttaa tähän syntyvyyteen sitten.
negatiivisesti. Ja sitten näillä taantuvilla alueilla on erittäin korkea tämä vanhushuoltosuhde. Ja nuoret lähtee sieltä pois. Sieltä törmätään siihen, että saadaanko sinne työvoimaa sitten enää välttämättömiin palveluihin. Ja jos tämä matala syntyvyys jatkuu pitkään, niin tietysti yhä useammasta alueesta tulee taantuva väestökehityksen alue. Ja viimeisenä sitten Helsingistäkin tulee semmoinen kyllä, että sen jälkeen kun kaikki on muuttanut sitten supistuva väestö sitten kokonaan pääkaupunkiseudulla, eikä sielläkään hankita lapsia, niin siitäkin tulee tietysti semmoinen, semmoinen seniorikaupunki sitten jossain vaiheessa, että tässä ei auta pullistella, että Helsingissä on hyvä huoltosuhde tällä hetkellä. Se johtuu sitä vaan, että nuoret muuttaa tänne ja kokonaiskuva ei siitä kovin paljon parane. No sitten vielä yksi sananen tästä koronakriisistä sitten lopuksi tähän. Eli tämä koronakriisi sotkee tätä kuvaa sitten vielä aika lailla. Ja mä luulen, että tällä voi olla iso tämmöinen henkinen vaikutus, koska meillä nyt oli ensimmäinen tämä finanssikriisi ja sitä seuranneet talousongelmat oli tämmöinen, joka osaltaan murensi niin kuin ihmisten luottamusta. Ehkä ei Suomessa niin paljon kuin monessa muussa maassa, niin kuin Amerikassa. Musta sillä oli aika isot vaikutukset ja ne vaikuttaa siellä politiikkaan hyvin ja presidentin valintaankin, että siellä osa porukasta on todella niin kuin kokee jääneensä syrjään. Ja nyt sitten sen päälle, sit kun tässä talous rupesi vähän elpymään tässä viime vuosina, niin nyt tulee tämä koronakriisi, sitten, joka iskee vielä ehkä lujemmin sitten vielä moneen maahan tänä vuonna ja ensi vuonna. Eli tässä saadaan uusi tämmöinen vakava talouskriisi entisen päälle, niin ja tämä aiheuttaa paljon työttömyyttä monilla aloilla ja ihmisille ongelmia, niin on vaikea sanoa, että kuinka pysyviä ja minkälaisia vaikutuksia täällä on ihmisten ylipäätään luottamukseen, tulevaisuuteen ja tämmöisiin asioihin. Mutta nyt näyttää siltä, että kun nyt tässä on tämä toinen aalto käynnissä, niin sehän nyt tässä ennen joulua ehtii olla aikamoinen ja varmaan sitten se menee vähän ohi. Sitten nähdään, että tuleeko ensi vuonna vielä kolmas aalto. Espanjan taudista taisi tulla kolme eri aaltoa silloin 100 vuotta sitten, että kyllä mä luulen, että tämä aiheuttaa tämmöisen 2 vuoden kriisin, tämä korona, kaikkialla maailmassa oikeastaan. Tämä näyttää tosi pahasti iskevän nimenomaan teollisuusmaihin, että sitten Afrikkahan on jäänyt aika vähällä selvinnyt tästä toistaiseksi tästä. Etelä-Amerikassa on kyllä paljon kanssa ollut tapauksia. Ja Kiinahan on ainoa maa, joka on tämän hoitanut sillä tavalla, että se tapausten määrä on jäänyt tosi pieneksi suhteessa siihen väestömäärään siellä. Ja Kiinan taloushan on tästä jo toipunut ja ne on lähtenyt takaisin, palannut normaaliin ja näin. Että tämä voi ruokkia tämmöistä demokratian kriisiäkin kyllä, kun nähdään, että kaikissa demokraattisissa maissa kaikki asiat menee ihan päin seiniä, eikä näitä saada hoidettua. Sitten katsotaan, että Kiinassa on hyvä äijä, siellä on Xi sanoa, kuinka tehdään ja kukaan ei haasta ja siellä saadaan kaikki asiat hoidettua. Niin kyllähän sekin voi herättää vähän kriittistä keskustelua tästä päätöksentekojärjestelmästä. No, Suomihan on tästä toki taas selvinnyt paljon paremmin kuin kaikki muut, että meillä on näitä sairastapauksia tosi vähän ja kuolemantapauksia tosi vähän ja taloudelliset vaikutuksetkin on ollut pienempiä kuin muualla EU-maissa. Toki meillä on siis ongelmia, meillä on palvelualoilla työttömyyttä ja ehkä konkursseja tulee ja sote-sektorille tulee hoitojonoja sen takia, että kun keskitytään tähän koronaan, että ongelmia on, mutta nämä ongelmat on pieniä verrattuna vaikka sitten Italiaan tai Espanjaan tai tällaisiin maihin, joissa tilanne on todella paha. Ja se, mikä tämä on vaikuttanut, tämähän on muuttanut tätä politiikan asetelmaa sillä tavalla, että nyt kun tuli tämä korona, niin nythän sitten valtiot yhtäkkiä sanoivat, että no kyllähän me voidaan elvyttää tässä, että raha ei ole ongelma, että kaikki saa rahaa. USA:skin keksittiin, että lähetetään kaikille $1,000 viikossa lappu kotiin, ettei rahat lopu. Se oli tietysti määräaikainen politiikka, mutta kuitenkin, että yhtäkkiä huomattiin, että kyllä sitä rahaa sitten onkin. Kun aikaisemmin on kaikille sanottu, että ei voi, ei ole rahaa, ei voi tehdä mitään, ja nyt sitten sitä on, niin mä luulen, että tämäkin voi herättää kysymyksiä vähän ihmisissä, että miten tämä nyt on, että välillä sitä rahaa on ja sitten sitä ei ole ja mikä tässä on takana. Mutta tämä on ollut musta iso muutos, varsinkin Euroopassa myös, missä on hyvin pitkään niin kuin EU:n puolelta vedetty varsin tiukkaa linjaa tässä taloudessa.
Ja nyt siellä onkin sitten keksitty tämä, että jäsenmaat voi elvyttää ja EUkin voi elvyttää. Ja raha ei maksakaan mitään, että korko on 0% ja keskuspankki tekee lisää sitä rahaa tarpeen mukaan. Ja tämähän Suomessakin hämmentää paljon mieliä, koska nyt Suomessakin sitten tämä koronamenojen takia tämä julkinen velka nyt tässä kasvaa tänä vuonna ja ensi vuonna ehkä noin 30 miljardia euroa, joka on ehkä semmoinen määrä, että aiemmin olisi aika moni menettänyt unensa sen takia, mutta nyt siihen suhtaudutaan aika rauhallisesti, että no jaa, 30 miljardia, no eipä tuo nyt paljon muuta tässä tilannetta. Ja avainsana on tietysti se, että jos sulla on 30 miljardia velkaa, jos se korko on 0%, niin se korkomeno on edelleen nolla, riippumatta siitä, että paljonko sitä velkaa on. Ja tämä nollakorko on tässä mullistanut nyt tämän tilanteen, ja mä luulen, että se alkaa vähitellen vaikuttaa moniin asioihin, että se herättää paljon kysymyksiä. Että ja sitten tietysti herättää kysymykset, että mitä näistä kestävyysvajeista pitää sitten myös ajatella, jos ollaankin tämmöisessä nollakorkomaailmassa. Nämä kestävyysvajelaskelmathan ei perustu nollakorkoon vielä toistaiseksi, vaan niissä oletetaan, että velasta joutuu maksamaan korkoa ja sen takia ne tuottaa semmoisia räjähtäviä kehityskulkuja. Mutta vaikea sanoa, että mihin tämä korona nyt meidät johtaa ja miten tämä menee. Että mä näen tässä, että tämä voi olla tämmöinen taitekohta, joka muuttaa monia asioita, mutta en pysty kyllä sanomaan vielä, että miten sitten muuttaa. Ylipäätään tietysti hyvinvoinnin ja normaalin elämän kannalta olisi tärkeää, että päästäisiin siihen normaalitilaan takaisin sitten mahdollisimman nopeasti, mutta sehän riippuu siitä, että miten tämä epidemia tässä nyt jyllää, että tämmöisessä poikkeustilassa oleminen on tosi rassaavaa kyllä pidemmän päälle. Johtopäätöksenä voisi sanoa, että siis lopuksi vielä kehu, että Suomi on kuitenkin tässä maailmanmitassa nyt pärjäänyt tosi hyvin ja meillä on täällä hyvät olot ja vakaa yhteiskunta, meillä on luottamusta ja me ollaan sosiaalisesti kestävä ja voi sanoa taloudellisestikin kestävä vielä kaikesta huolimatta. Et meillä on sitten näitä uhkatekijöitä ja ongelmakohtia. Meillä on jonkun verran syrjäytymistä, köyhyyttä, mielenterveysongelmia, palveluongelmia. Ja pidemmän päälle nämä uhkat liittyy tähän niin kuin väestökehitykseen, joka näyttää epätasapainoiselta tällä hetkellä. Että mä sanoisin, että väestön ei tarvitse kasvaa, eikä se ole ehkä suositeltavaa, että väestö voi ihan hyvin supistua, mutta se väestön supistumisen pitäisi tapahtua silleen hallitusti, että näiden sukupolvien välille ei tule niin kuin liian suurta kokoeroa, koska se johtaa sitten näihin vakaviin tasapaino-ongelmiin sitten monessa suhteessa. Ja jos tässä menee tälleen huonosti, että väestö supistuu ja talouskin menee huonosti, niin tässä ajaudutaan yhteiskunnassa tämmöiseen kamppailuun niukkenemista resursseista. Ja se on aika rumaa touhua, se on sellaista nollasummapeliä, jossa eri eturyhmät sitten alkaa entistä rajummin taistelemaan siitä kakusta, joka ei kasva. Ja tämä on toisenlainen maailma kuin mihin me ollaan totuttu. Eli meillä on niin kuin oikeastaan koko sodan jälkeinen aika vuodesta 1945 eteenpäin, eli siis nyt jo 80 vuotta suurin piirtein, niin on ollut semmoinen maailma, missä taloudellinen kasvu on koko ajan kasvattanut sitä kakkua. Sitten me ollaan kinasteltu oikeastaan siitä, että kuinka me sitä kasvua jaetaan sitten. Mutta se tarkoittaa, että keneltäkään ei oikeastaan otettu mitään pois, vaan on vaan mietitty sitä, että kuka saa nyt eniten lisää. Mutta nyt jos tämä kakku ei niin kuin kasva ja se vanhusväestö kasvaa ja sille pitää vielä antaa koko ajan sitä resurssia lisää, niin silloin tämä muu porukka kokee, että heillä tämä itse asiassa resurssi pienenee. Ja silloin alkaa sitten se tappelu, että en halua maksaa veroja ja miksi tuo saa noin paljon, minä en saa mitään ja tällaista. Ja tämä luo poliittista populismia ja epäluottamusta ja uhkaa sitten tietysti koko systeemin vakautta ennen pitkään. Että näin. Taidan lopettaa tähän. Kiitoksia. No. Kiitoksia valtavan paljon mielenkiintoisesta ja kansantajuisesta esityksestä. Jopa minäkin ymmärsin, joka ei taloudesta ymmärrä yleensä yhtään mitään. Ja mukavalla tavalla esitit asioita. Olisiko aikaa muutamaan kysymykseen? Mulla on kyllä aikaa, joo. Saanko puheenjohtajan etuoikeudella kysyä yhden kysymyksen ihan ensin? En tiedä, tulkitsinko oikein, mutta sen takia mä haluan vielä kysyä. Oletko
kaikista näistä kuvailemista uhkakuvista huolimatta positiivisella mielellä Suomen ja suomalaisten tulevaisuuden suhteen? Joo, kyllä mä olen positiivisella mielellä, ja tässä on tämä hyvä tämä Mauno Koivisto-sitaatti oikeastaan, että jos on epävarmaa, niin täytyy olettaa, että hyvin menee, koska sitten jos olettaa, että menee huonosti, niin silloinhan se lamauttaa täysin ja sitten ei tehdä mitään. Että täytyy aina etsiä joku polku sinne eteenpäin ja olettaa, että kyllä tässä keksitään ratkaisuja. Ja vaikka nyt kehitystrendit näyttää huonolta, niin näistä trendeistä tietysti tietää sen, että nekin aina sitten katkeaa välillä ja sitten tulee suunnanmuutos johonkin toiseen suuntaan. Ollaan me aina ennenkin selvitty. No on pahemmistakin selvitty, kyllä joo. Olisiko kysymyksiä sieltä alueilta tai täällä salissa istuvilta? Haluaako joku kysyä? Nyt olisi 1000 taalan paikka siihen. Marjukka. Juhojen päähän, mutta mä haluaisin kysyä semmoista asiaa, kun tuossa puhuit tuosta työttömyydestä ja syrjäytyneisyydestä, ja nythän tuo sosiaaliturvauudistuksessa nyt nimenomaan taklataan tai pyritään taklaamaan näitä asioita, että mitkä ne on ne ongelmat nyt sitten tällä hetkellä, tai tällä hetkellä selvitellä nimenomaan näitä ongelmia. Siellähän näkyy nyt sitten esimerkiksi näissä, kun selvitellään tätä tosiasiallisesti työkyvyttömien työttömien joukkoa, niin sehän ei esimerkiksi sairauspäiväraha, työttömyysturva ja tämä vaihtelu niillä etuuksilla, joka on se ongelmatiikka, joka ehkä jostain vaiheessa johtaa siihen työkyvyttömyyseläkkeeseen. Monilla ei vaan, ne palaa sitten taas työttömyksi ja sitten sairauspäiväraha ja näin edespäin. Niin sitten puuttuu esimerkiksi nämä meidän toimeentulotuen, niin kuin pelkästään toimeentulotuen saajat, joilla on paljon terveysongelmia todennäköisesti. Eli nämä terveysongelmat ei niin kuin tule selvitettäväksi ylipäätänsä, eli se on varmaan ehkä yksi ongelma, että on syrjäytynyt ja sitten pelätään lääkärin menoa ja niin edespäin. Se on tuttua monille meistäkin. Ja tämä on niin kuin mun mielestä semmoinen iso kysymys meillä, että miten nämä saadaan niin kuin aktivoitua. Mutta miten sun mielestä miten suurta osaa näyttelee tämmöinen niin kuin yhteisöllisyyden puute Suomessa, eli tämä, että me ollaan aika yksin. Et meillä ei ole semmoista samanlaista kulttuuria kuin tuolla Etelä-Euroopan maissa. Niin miten sä näet tämän? Onko sillä vaikutusta tähän? No, mennään nyt osaamisalueen ulkopuolelle, mutta tämmöisenä yleisenä spekulaationa voisi sanoa, että mun mielestä kyllä on. Että toki tätä yhteisöllisyyttäkin voidaan aina yrittää mitata sillä tavalla, että paljonko on yhteisöissä tämmöistä yhteisiä aktiviteetteja, miten he osallistutaan. Ja me tiedetään kyllä, että kun mä nyt otin tuossa esille tämän Itä- versus Länsi-Suomi-jutun, niin kyllähän varsinkin sillä ruotsinkielisellä Länsi-Suomen rannikolla niin on kaikilla mittareilla tätä yhteisöllisyyttä tosi paljon. Ja siellä on musta aika hyvät systeemit, joilla pidetään myös huolta niistä, jotka on syrjäytymisuhan alla esimerkiksi koulujärjestelmässä. Ja heillähän on omia niin kuin kielispesifejä systeemejä sitä varten, jotka on aika hyvin resurssoituja. Kyllä se musta näkyy, että kun on sitten sitä yhteisöllisyyttä, niin se tuottaa sitä hyvää, jolloin syrjäytymistä on vähemmän. Ja sitten ehkä tämä on sitten tämä muun Suomen ongelma varsinkin on tämä sitten, että tässä on ollut taustalla on tämä iso maaltamuutto ja muu, joka on rikkonut vähän näitä kuvioita ja perherakenteita, jolloin ei sitten samalla tavalla ole sitä yhteisön tukea, että kyllä tämmöinen niin kuin tietty tämmöinen paikallaan pysyminen ja stabiliteetti ja konservatiivisuus siinä niin kuin luo sitä tämmöistä yhteisöllistä pääomaa, ja sitten kun rakennemuutos yllää ja ihmisiä siirrellään sinne ja tänne, niin nämä tämmöiset näkymättömät yhteisöt silloin murtuu ja silloin ollaan tietysti alttiimpi erilaisille riskeille. Kyllä mä vähän näin tämän näkisin. Niin. Ja tämä voi olla yksi syy, minkä takia Islannissa on kauhean hyvin aina tämä juttu, että siellä on maailman korkein työllisyysaste ja kaikki on vanhaksi asti töissä ja kukaan ei ole sairas ja näin. Niin se ei ehkä juuri pelkästään sit kalan syömisestä, vaan siitä, että se on niin pieni maa, että ne on kaikki niin kuin yhteisössä jotenkin. Täällä on vielä yksi, tai oikeastaan kaksikin kysymystä tullut chattiin. Ensin Elina Niemisen kysymys, että miten näet julkisen talouden kestävyyden näkökulmasta
vammaispalveluiden kehittämisen ja mahdollisen asiakasmäärän laajentumisen ja vammaisuuden laajempi määritelmä perinteiseen vammaiskäsitykseen esim. YK-vammaisyleissopimuksen kontekstissa? No, kyllä mä luulen, että tähän pätee se, mikä kaikkeen muuhun, että palveluiden laajentaminen tulee olemaan tosi vaikeaa, koska meillä tulee olemaan lähtökohtaisesti tämmöinen säästöpaine kaikessa edessä, jolloin sitten varsinkin niin kuin palveluiden laajentaminen on vaikeaa. Ja voidaan päätyä siihenkin, että yritetään puolustaa niitä olemassa olevia palveluita, niin sekin on, voi olla se asetelma, missä sitten ollaan. Joo, ja Tatu Karppiselta myöskin kysymys ja kiitos esityksestä. Näitä tulevaisuuden kuvia tulisi laajasti tuoda julkiseen keskusteluun, jotta NS iso kuva ymmärretään valtakunnallisesti. Muuten perustelut esim. Sote-palveluiden tehostustarpeesta jäävät paikallisten toimijoiden vastuulle, mihin liittyy riskejä. Tämä oli ehkä enemmän kommentti sitten kuin kysymys. Haluatko kommentoida kommenttia? Joo, no tämähän voisi olla vaikka THL:lle hyvä homma analysoida tätä sote-palveluiden vaikuttavuutta ja tehokkuutta ja tuottavuutta, että päätöksenteon kannalta olisi tietysti hyvä, että siitä olisi olemassa hyvää vertailu- ja seurantadataa, koska nythän heitellään kaikenlaisia heittoja, että jonkun mielestä on tehotonta ja toisen mielestä ei ja näin. Ja tämä kärsii vähän tästä heikosta tietopohjasta tämä arviointi. Onko Stiinalla kysymys? Kiitos. Kiitos tosiaan erittäin hyvästä luennosta tai esityksestä näistä aiheista. Mä vähän yhdistän mitä Marjukka sanoi ja sitten tätä sote-palvelu ja sitten tähän THL-rooliin, eli tavallaan niin kuin HYTE-palvelu on tästä nyt ulkopuolella, mutta sitä kautta niin kuin hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen ja sitten myös niin kuin vammaispoliittisin keinoin, eli se osallisuuden vahvistaminen sitä kautta kaikkiin palveluihin, esteettömyyden, saavutettavuuden lisääntyminen, että sillä voi olla niin kuin seurannaisvaikutuksia siihen, että ei välttämättä tarvitse niin kuin niiden sote-palveluiden kustannuksia vammaispalveluissa lisätä, vaan sitä kautta, että kaikilla on parempi pääsy siihen, mitä kunnissa, alueilla, yhteisöissä tehdään hyvinvoiden ja terveyden edistämiseksi ja että kaikki voi olla mukana siinä kaikessa tekemisessä, myöskin työelämässä palveluiden tuottajana, palveluiden kehittäjänä, toimivien robottien aikaansaajana ja niiden testaajana, niin näen, että ehkä se on osa tätä tämmöistä positiivista tulevaisuusnäkymää, että kyllä niin kuin Suomen sillä osaamisella ja osallisuuden vahvistamisella ja hyvinvoinnin edistämisellä niin kuin monipuolisin keinoin, niin voidaan osittain taklata noita uhkakuvia, tai näin mä toivon. Noin, musta oli hyvä pointti kyllä, että niin kuin tämä saavutettavuus ja apuvälineet on musta hyviä keinoja, jotka auttaa niin kuin varmaan monia niin kuin vammaisten elämää ja osallistumista työelämään, mutta se voisi olla myös ratkaisu tähän ikääntymiseenkin sillä tavalla, että ihmiset voisi esimerkiksi työskennellä pidempään, plus sitten pärjäällä muutenkin itsekseen pidempään, kun nämä fasiliteetit on paremmassa kunnossa, ja siinähän teknologialla voidaan varmaan tehdä yhtä ja toista. Joo, ja mä Iiro täällä, mä vielä ehkä tuohon Tatun ja myös Jaakon kommenttiin voisin lisätä, että meillä THL:ssähän on nyt pari viime vuoden aikana tehty tällaista sote-arviointitutkimusta tai sote-arviointia näiden alueiden palvelusta, joka nimenomaan niin kuin keskittyy ja tulee entistä enemmän keskittymään palveluiden vaikuttavuuteen. Ja tämä nimenomaan koittaa vastata tähän niin kuin isoon kestävyyden kysymykseen. Haluatko vielä sanoa viimeiset sanat tässä vaiheessa? Hyvää päivänjatkoa teille vaan kaikille, ei muuta. Kiitoksia.